Sitten tämän seuraavan kohtauksen aikana lavalle tulee ensinnäkin Saku, Limppu ja Janne. Ja tässä muut voisivat avustaa sen verran, että hakevat tätä repliikkilappuja sitten yleisöstä. Ja sanokaapas jokin hyvin suuri tämmönen suurta valtaa käyttävä ammatti. Paavi! Paavi! Siinä ruvetaan hoitaa suurta valtaa, niin ollaan jo aina. Lääkäri! Paavi on, no lääkäri käyttää valtaa, mutta sanotaan Paavi käyttää sitä joidenkin mielestä jopa enemmän. Ainakin enemmän päät, no joo. Paavi! Kohtaus on Paavi-kohtaus, ja te esitätte sen takaperin. Eli ensimmäinen asia, mitä tapahtuu, on kohtauksen loppu, ja sitten repliikit tulevat siis käänteisessä järjestyksessä, ja tapahtumat niin kuin nurin päin. Olkaa hyvä! No niin, voitte poistua siitä. Moro! Oliko se sitten siinä? Niin, hyvin toimittu, pojat. Messu on päättynyt. Koska on messu päättynyt. Sama suomeksi. Paskaa, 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 orvot, paskaa, paskaa, orvot. Kuunnelkaa tarkasti, seuraava on tärkeä. Onko täällä hiljaista? Jätkät, joka voi aloittaa? Koska tää alkaa? Vihdoinkin te tulitte! Tännekö meidän piti tulla? Tämähän on aivan tyhjä tämä perkeleen kirkon tapainen hässäkkä. Joo, kiitoksia. Sitten pistetään vähän vastaavallisen tilanteen Teppo ja Samu. Ja sanokaapas jotain suomenkielisiä sanoja. Juu. Ja näitä repliikilappuja vasta tosiaan tuoda mulle tänne päin. Joo, hyvä, kiitoksia. Eli sanokaa jotain suomenkielisiä sanoja. Kissa. Hanuri, kissa. Perakko. Morkkis. Homohuone. Nää on mieleen yhtään, kun on saanut näitä sanojen kombinaatioista. Silakka, morkkis, homohuone. Anteeksi, mitä mä teitte? Rappula siihen päällä. Kävelysauva, hyvä. Lääkkeet. Joo, lääkkeet. Ääni. Mämmi. Ja mämmi. Tässä on ihan tarpeeksi, hyvä. Mä selitän ihan kohta, ottakaa hetki vielä siinä penkissä. Sanokaapas jokin keino hankkiutua eroon jostakin epämiellyttävästä. Mennä naimisiin. Joo. Okei. Naimisiin meno on kohtauksen aihe. Ja te esitätte kohtausta normaalisti, mutta mä huudan välillä täältä listassa sanoja. Ja teidän tehtävänne on laittaa se sana tasan siinä muodossaan siihen repliikkiin, mikä tulee ihan heti siihen kohtaukseen se sana. Ihan saman tien. Siinä muodossaan, kun mä sen sanon. Onko ymmärretty? Oo. Ja naimisiin meno, tehkää sitä jotakin. Aloittakaa. Moi tahdon! Oletin niin kauan, että kysyisit. No sori, että mä vähän myöhästyin, mutta kiva, että sait mun viesti. Joo, ei mitään. Vähän yli puolisen. Hanuri! Mutta missä sun hanuri on? Oota, mä haen sen. Mä ajattelin vetää sulle serenaadin tän kunniaksi. Sitä mä vähän odotinkin tässä. Akalla mä sut sivelen. Se on oikea sanamuoto. Ei tarvii oikeastaan. Okei, otetaan pois. Pistä pois. Mutta Entäs se häämatka? Latu! Latua pitkin kohti Keravalle. Ihana, mä oon aina halunnut sitä ulkoiluaktiviteettia sunkaa. Ja sitten mennään ei mennä Pattajalle, mennään tonne Voijomaan kirkkoon. Se on hieno. Kissa! Kissa vieköön, tää on hieno. Mutta mikä meidän päivä on? Kävelysauva! Kansainvälinen kävelysauvapäivä. 3.5. Oikein, se Tuomon päivä. Mä valitsin sen, että sä niinku aina muistat sit, kun se on se hääpäivä, niin sä voit antaa mulle lahjaksi. Morkkis! Morkkis iskee kyllä seuraavana varapäivänä. Ei iske. Niin iskee vaan, jos et muista. Niin, eihän minä nyt semmosia. Lääkkeet! Lääkkeet unohtu. Kenen kanssa mä oon mennyt naimisiin? Tai siis menossa.
Sori, ei se siis... Vaan nyt on sen... Mä hyväksyn sut sellaisena kuin sä oot. Kiva niin mäkin sut. Siksi mä rakastan sua. Siksi me mennään naimisiin kansainvälisenä sauvahiekkäilypäivänä. 3.5. Jes! Mä en tiennyt, että 3.5. on kansainvälinen kävelypäivä. Se oli hyvä tietää. Hyvä! Meidän aikamme täynnä tän illan osalta alkaa tulla päätökseen. Jäljellä on vielä kohtaus, jossa käytetään näitä teidän kirjoittamia repliikkejä. Saku, Janne ja Teppo lavalle. Ja te esitätte kohtauksen, joka alustaa tässä. Ja sitten kohtauksen aikana he kiskovat näitä lappuja esille ja lausuvat siinä lapussa olevan repliikin. Ja sitten selittävät, miksi se repliikki on osa sitä kohtausta loogisesti ja järkevästi. Ja sanokaapas tälle kohtaukselle jokin tällainen... Otetaan ensin tapahtumapaikka. Hiekkalaatikko. Hiekkalaatikko. Sanokaa väri. Punainen. Punainen. Ja sanokaa... Ei näy. Niin. Ylös sieltä lattialta. Punainen. Mistä te saatte punaisen värin päähän yhtäkkiä tällä lavalla? Hiekkalaatikko ja punainen. Mennään sillä. Eli hiekkalaatikko on kohtauksen tapahtumapaikka ja punainen väri liittyy siihen. Laput olkaa hyvä. Mirri kusi taas lattialle. Ja te räitte siihen lattialle. Niin. Me emme sinne hiekkalaatikkoon viitä, kun se on tuolla kaukana. Se on niin 2006. Se niin tylsät on sun hiekkalaatikkossa. Hei, me ostettiin teille kissa ja kissa pissii siihen nyt. Äiti, hei! Kiitos siitä! No on se söpö. Kuseva kissa! Millä tavalla se on sun mielestä söpö? Sä sanoit noin isäkin kanssa, kun sä menit naimisiin. Ja missä isä on nyt? Isä sanoi lähtiessä, että... Ei jumalauta! Isä oli vähän semmonen vihanen välis, kun mä oon huono nainen. Niin sä oot, mut me vihataan sua silti. Niin pissas, mut ei hiekkalaatikkoon taaskaan. Ei niin, ja Mirille pitäisi sanoa, että... Kuinka saisit rikki kookospähkinä? Kuinka saisit rikkikookospähkinä? No! Mä aina pissata niitä rikki. Sä oot yhtä huono kouluttaa Mirriä kuin meitä. Meidän opettajakin sanoo meille joka päivä koulussa, että... Niinku sammakkopomppa. Niinku sammakkopomppa, niin se sanoo meille. No mä oon parhaani tehnyt, ja ootte te jo yläasteelle päässyt. Se on ihan totta, me itekin ihmetellään. No. Sitten mieluummin näin joka päivä. Äiti, hei! Taas se sanoo noin! Niin, hakisit röökiä. Tuolla tällä kertaa. Mä kuule sanoin teille jo eilen, että... Makil, sano teekkari kun pullo löysi. Nimenomaan! Mutta se oli vaan 05 puu, ois saanut olla 07. Ei ollut rahaa 07, kun te halusitte ton kissan! Mene töihin, mutsi! Mä olen töissä! No me parempiin töihin! En mä pääse! Hei! Mä niin rakastan siuta! Oi Kari, mä tiedän sen. Mä oon kuitenkin aina ollut sitä mieltä, että hieno hieho hyvää maitoa.